No niin, sotamies. Ottakopas yhteys komentotelttaan, että löydetään täältä kotio ennen tätä ruoka-aikaa. Huomio, huomio, täällä kieku, kuuntelen! Huomio täällä kaiku, huomio täällä kaiku, huomio kuuntelen! Huomio täällä kieku, en kuule, kuuntelen! Huomio täällä kaiku, en kuule mitä sanot, kuuntelen! Huomio täällä kieku, sanoin etten kuule mitään, kuuntelen! Huomio täällä kaiku, mitä sinä et kuule, kuuntelen! Huomio täällä kieku, en kuule yhtään mitään, kuuntelen! Huomio täällä kaiku, mitä sinä sitten oikein kuuntelet, kuuntelen! Huomio täällä kieku, että mitä minä oikein kuuntelen, kuuntelen! Huomio täällä kaiku, sitä vaan, että mitä sinä sitten oikein kuuntelet, jos et kuule mitään, kuuntelen! Huomio täällä kieku, nyt kuuluu hyvin, kuuntelen! Huomio täällä kaiku, no mitä sulle kuuluu, kuuntelen! Huomio täällä kieku, nyt kuuluu oikein hyvin, kuuntelen! Huomio! Huomio täällä kaiku, nyt en kuullut, kuuntelen! Huomio täällä kieku, sanoin, että nyt kuuluu oikein hyvin, kuuntelen! Huomio täällä kaiku! Huomio täällä kaiku, eikö sinne kuule, kuuntelen! Huomio, hyvin tänne kuuluu, kuuntelen! Halo, tänne kuuluu kieku, kuuluuko sinne kukkuu, kuuntelen? Halo, kuuntele, missä kaikuu, siellä kukkuu, kuuntelen! Kuuluuko kukkuu, kuuntelen? Kuuluu kukkuu, kaukana kukkuu, kuuntelen! Missä kaukana kukkuu, kuuntelen? Kukkuuko, kuuluuko, kaukana, kuuntelen? Hyvä mies, kuinka yhteys toimii? Yhteys toimii normaalisti, herra alikersantti. Hyvin kuuluu, mutta puhelimet ei toimi. Kiitän, mutta tunteella. Kukkuu, kaukana kukkuu, Saimaan rannalla ruikuttaa.